mitään oleellista ohi, olkoon näin. Joo, siis no ehkä mä opiskelen tosiaan kulttuurihistoriaa itse, niin halusin tehdä jonkun musiikkiin liittyvän gradun. Niin, joo. Ja sitten jotenkin mun mielestä tämä teidän aika, 50-60-luku, mun mielestä vaan se on jotenkin siinä jotain tosi kiehtovaa. Mm. Mä tein kandidaatin työn kulkurin romantiikasta. Mä lapsena kuunnellut hirveästi Tapio Rautavaara-kappaleita tuollaisia, ja sitten se on jotenkin jäänyt niin kuin osaksi itseä jollain tavalla ne sen ajan laulut. Niin sitten. Niin vähän tietysti tunsin kaikki Tapio Rautavaarat ja tunsin tietysti kaikki ne on käynyt keikoilla niitä kasvillisia. Mutta se oli niin toisenlaista. Se oli niin toisenlaista silloin todella. Se mua kyllä kiinnostaa hirveästi, niin, että millä tavalla ja mikä. Niin, että miten mä oon siihen joutunut. Miten mä oon siihen joutunut. Joo, ei meidän perheessä niin kuin, ollut mitään soittimia eikä. Mutta kaikki siellä lauloi. kaikki meillä lauloi ja kun oltiin koulussa, niin mä olin sitä mieltä, että kaikki osaa laulaa. Niin. Sitten mä oon tässä myöhemmin tullut. On ihmisiä, jotka eivät osaa ollenkaan laulaa. Niin. Esimerkiksi niin kuin mun mies, mutta tulin teatterikouluun, niin Kaija Siikalan kanssa asuin boksissa tässä Kruunuhaassa. Mm. Ja mä olin, että Kaija ei osaa laulaa ollenkaan. Se oli ihan kauheita, ei ollenkaan mitään. Että, niin, että siellä Karttulassa, missä mä olen syntynyt pienessä kylässä, kirkon kylässä, niin kyllä mä niin olin aina laulanut ja kun mentiin kouluun, tietysti kaikki laulut, siellä laulettiin hirveästi tietenkin. Ja heti kun menin kouluun, niin kyllä mä niin esiinnyin joka paikassa ja mun isähän kaatui 41, mä olin silloin 6 vuotta, mutta syksyllä mä menin kouluun. Ja mä täytin syyskuussa 7 vuotta, niin sitten oli niin tämmöinen kaatuneiden juhla tai mikä se oli. Ja tietysti minä menin sinne laulamaan, tai kun pyydettiin sinne laulamaan. Ja sehän oli tietysti paljon muutakin ohjelmaa oli, mutta se laulu on niin kuin tärkeää ja mä lauloin, että älä itke äitin. Ja no tietysti piti katsoa äitiä, että näkeeköhän äiti, mutta ihmiset itkeähän minä. Se oli vaan se laulu on niin kuin tärkeä. Mutta sitten se on sitten alkanut, että mä niin kuin esinnyin aina laulun, niin se oli musta laulu kaikki muutkin, että ei se ollut niin kuin mitenkään niin ihmeellistä. Oliko teistä kuorokoulusta tai jotain semmoista järjestäytynyttä? Sitä mä en muista. Siellä oli kyllä kuoro, mutta se oli niin kuin oikeastaan aikuista. Että kyllä mä sitten kun oikeastaan isompana, niin olin sitten muutaman kerran siinä kuorossa laulustelmaa. Mutta ei siellä mun muistaakseni ei ollut. Että kyllä ne oli niin kuin enemmän. Se oli niin kuin se koulunkäyntikin niin, kuin niin erilaista kuin mitä se on nyt. Ja tietysti sekin pieni kylä kaikki tunnettiin toisemme ja niin ja näin. Mutta Sittenhän mä menin Kuopioon, se on niin kuin 40 kilometriä Karttulasta. Et mä en varmasti ollut, kun silloin käytiin kanssakoulu ja sitten semmoinen jatkokoulu, mikähän ihme se nyt oli, koska se oli jatkovuosi tai mitä se oli, että käytiin niin iltapäivällä jonkun aikaa, en muista mitä siellä nyt, ehkä siellä oli jotain kotitalouksia tai tämmöisiä sitten. Niin sen sitten naapurista oli Kuopioon muuttanut yksi perhe ja niillä oli pieni lapsi, ja pyysi, että jos mä tulisin hoitamaan heidän lastaan, että kun ei se nyt ollut mitään tekemistäkään siellä muutenkaan tietysti, paitsi kotona tietysti autoin, niin läksin sinne sitten mielellään. Ja sitten menin Kuopion teatterissa, naapurissa oli samanikäinen tyttö kanssa, niin me lähdettiin sitten tämmöistä harrastamaan teatteria. Niin. Oliko se yleistä siihen aikaan harrastaa teatteria? No eipä kaikki tekkään, mutta mitä sitä sitten, joo. Että siellä oli sitten semmoinen, mikähän siellä oli se, ei se nyt nuorisoteatteri, mikä se nyt ollut, mutta siellä oli niin kuin, siellä oli teatterikoulusta päässyt Mikko Niskanen ja Rauni Mollberg, nämä tämmöisiä tuttuja nimiä. Niin, tuttuja nimiä, ne oli nuoria miehiä. Niin ne piti sitten siellä tämmöistä, ei se teatterikoulu, olisiko se nuoriso, koska ne niin kuin opetti siellä näitä iltanäyttelijöitä. Niin me mentiin sinne sit ja päästiin tietysti niin kuin avustamaan teatteriin. Ja se oli hieno kokemus nuorena. Niin juu, päästiin kaikkia tietysti. Ja sitten se nyt oli niin kuin jotakin. Se oli niin kuin jotakin mitä tehtiin, niin oli se teatteriharrastus siinä, mutta sitten ne
kun mä sitten lauloin, niin ne oli sitten sitä mieltä, että kyllä mä varmaan pitäisi niin kuin... Niin se oli vielä se, että tota noin, tutustuin siellä sitten enemmän nuorisoon, että tota, kun mä laulan, niin mun pitäisi mennä tota noin laulaan orkesterin tai tommoseen bändiin, tanssibändiin, niin siellä sitten oli lauloin Kallioniemessä siinä saaressa, oli kesällä, niin oli muita talvellakin, niin oli, niin lauloin, harjoittelin muutamia biisiä ja lauloin sitten siellä. Se oli teidän ensimmäinen keikka. Se oli, joo. Miltä se tuntui? Niin. Tai minkälaisia muistoja siitä sellaisesta tilanteesta? Se oli tanssit kuitenkin. Mitähän sieltä oli sulla? Haitari sieltä ainakin oli ja rummut ja basso ja olisiko siellä ollut tota joku puhaltaja? En muista. Ehkä joskus oli, joskus ei sitten. Mm. No teatterissakin oltiin sit sitä mieltä, että kun se nyt on laulaja, laulaa, niin teatterikouluunhan se nyt pitäisi sitten mennä. Et siellä niin sitä tuolla sitten kannustettiin muakin sinne menemään. Ja mä olin sitten yhden vuoden tarpeiston hoitajana sieltä. Mä olin, niin kuin sain ihan palkkaa sieltä, että mä olin niin kuin sitten päivätkin siellä, että mä hoitelin tarpeistoa. Minkä ikäinen mä olisin ollut silloin 17. Niin koska mä olin 19, kun mä menin teatterikouluun, niin 53 joo. Mä olen syntynyt 64. Niin, niinhän mä silloin tuli sitten pyrkimään teatterikouluun, ensimmäisen kerran tulin Helsinkiin. Kato, kaikki oli niin erilaista silloin, kun ei ollut televisiota tietenkään, eikä ollut niin kuin, eikä ollut kännyköitä, eikä ollut mitään. Että mä koitan niin miettiä, että minkälaista se maailma oli silloin, että kuin vain, niin kuin, kuinka sinäkin voisit niin kuin kuvitella, että minkälaista se maailma on ollut. Niin. Siinä me oltiin hyvin. Et kun minä olen ollut 15, 16, 17, niin kyllähän mä olin ihan lapsi, kun mä tulin sieltä maalta. Mm. Niin Kuopioon. Niin, tulin Kuopioon. Muutitteko siis yksin Kuopioon? Joo, mä menin siihen olen perheeseen ollut. Tietenkin. Joo. Niin, sä olit, joo. Niin. Ja sitten kun mä menin sinne teatteriin niin kuin töihin oikein, niin sitten mulla oli... Sit mä asuin jonkun kanssa niin kuin yhdessä, koska eihän sieltä niin paljon sitä rahaa saanut palkkaa, että olisi ihan yksikseen. Ja tein kaiken näköistä muutakin hommaa siellä, kävin siivoamassa tutuille. Se oli niin kuin, kun ei ollut mitään, niin sitä rahaa piti niin kuin jostakin saada, eikä sitä saanut, ei mulla kotona ollut mahdollisuutta, että mä sen kotoa saanut mitään. Niin. Niin kun ajattelee nykyään, niin mistä nykyään nuorista saa rahaa, mutta kaipa ne kotoa saa. Ja, niin, ja opintotukia. Opintotukia ja kaikkea, niin, joo. Niinpä, on se kyllä ollut eri. Ja sitten kun mä pääsin teatterikouluun, 53, niin siinäkin oli paljon hakijoita, se oli se mun laulu oli niin kuin se, että mitä niin kuin, silloinhan ei ollut mitään musikaaleja, ainakaan Suomessa ei ollut, vaan ne oli noin operettia. Että kun teatterissa tarvitaan operettia, niin se lauluääni oli mulle niin kuin semmoinen, että mä pääsin sinne teatterikouluun. Niin, että se oli tosi merkittävä tekijä. Kyllä, oli jo, että musta tulee tämmöinen operettilaulaja. Mutta te halusitte, tai sä halusit juurikin laulaa. Joo, se oli, se laulaminen oli jo silloin. Se oli mulle sieltä vaan helppoa, mutta tässä kun sä kysyt, minkälaisia mun opiskelu oli, niin eihän silloin mitään, joku opetti mulle ne laulut. Että enhän minä niinku tuntenut teoriaa eikä oikeastaan pitkälle senkään jälkeen, että kyllä mä ihan itse opiskellut teoriaa niin paljon, että harjoittelen laulun pianon kanssa ja tunnen puhutaan kuinkin nuotin, että voin laulaa. Mutta ei siellä ollut teatterikoulussa lauluopettajaa? Oli siellä laulunopettaja, mutta sekin oli enemmän niin kuin oopperaa ja operettia. Niin. Ei silloin iskelmä oli vähän sitä sun tätä, että se oli vähän rillumareita ja ne oli niin kuin tanssia vaan, että muistan, kun joku tuli niin ensimmäiset levyt, ei silloin 55, niin silloin vielä teatterikoulussa, niin kukaan mulle sanoi, että älä kuule, meinaatko sä ruveta laulamaan kuule rillumareita. Et se oli ihan, että kyllä teatteri on sentään, niin se on kulttuuria, mutta toi on niin kuin... Niin just. Niin, että mä ajattelin, että ei kun minä tässä nyt vaan vähän se aikaa. No, kyllä se tietysti oli, mutta kyllähän se vaikeaa tietysti oli se, että kun ei tuntenut musiikin teoriaa, että joku niin kuin opetti mulle. Meidän musiikkifatsarille kävin siellä koelaulussa, ehkä se oli
54, koska mä silloin tein sitten eka levy 54 näin syksyllä, mutta se julkistettiin sitten 55 keväällä. Se oli Fatser-musiikin. Se oli Fatser, joo. Niin Toivo Kärki siellä sitten oli niin sillä koelaulu. Siellä oli paljon koelaulu ja tuossa Savoiteatterissa niin siellä oli koelaulu. Oliko se nyt tämmöinen julkinen koelaulutilaisuus, jossa lehdessä? Joo, siellä varmasti oli ollut, ja joo, varmasti se oli. Mä harjoittelin yhden laulun sinne ja siellä oli joku. Mutta te menitte sinne, te halusitte olla livelaulaja, tai se oli se päämäärä? No, olisihan se nyt ollut jotenkin hienoa ja upeata. Sitä mä mietin, että missä vaiheessa te olette haaveilla siitä, tai oliko se semmoinen nuoruus? No, se oli niinku laulaja. Ja ensinnäkin semmoinen asia, että kun mä täällä tässä asuin tässä Kruunohassa Kaija Siikala kanssa, niin mä sain sitten tukea, se oli joku kaatuneiden, ei se nyt liitto ollut, mutta joku tämmöinen, mä sain sieltä niin kuin vuokraan ja rahaa ja sitten ehkä semmoisen pienen elämisen, että just sillä niin kuin tulin jotenkuten toimeen. Ja mä ajattelin, että mä saan sieltä paljon rahaa varmaan, kun jos mä pääsen levylaulun, että varmaan saan paljon rahaa. Ja että kyllä kai ne ihmiset, muutkin siellä opiskelijat tekivät kaiken näköistä töitä, mitä nyt suinkin vaan saivat, koska ei rahaa ollut niin kuin sillä tavalla, ei sitä jaettu niin kuin tuntui, että nykyään kaikilla nuorilla on helppo päästä, mutta että se oli kai niin kuin vähällä tuli toimeen ja voi kaikenlaista, kun mä muistasin niitä tarinoita. No joka tapauksessa niin mä sitten pääsin sinne levy laulamaan ja se oli se Mr. Sandman ja Lastrada on ollut Mr. Sandman ja nukkumattiina eikä sitten mikä se toisella puolella olikaan. Oh, kiva kun muistiminen on. Muista. Ja joka tapauksessa se oli tosi hieno juttu, että se, ja mä kuvittelin, että kun mä menin sitten Fatserille, että paljonko mä sain sieltä rahaa, ja mä muistan, mä sain 50 markkaa. Ja mä en tiedä, mitä se 50 markkaa oli, jos olisi euron, mutta se ei kyllä paljon ollut. Se, mä olin kauhean pettynyt tämän verran, kun tästä vaan saikin. No ei se nyt sitten mitään ollut se. No sitten kun mä olin koulussa, niin mä muutaman kerran kävin jossakin tansseissa sitten laulamassa Matti Viljasen kanssa ehkä. Ja, mutta kun ei mulla nyt laulujakaan ollut, niin piti aina jonkun kanssa sitten harjoitella. Miten niitä sitten harjoiteltiin tai mistä sitä ohjelmistoa kertyi? No ehkä sitä kuunneltiin sitten niin kuin joidenkin toisten lauluja, että sillä tavalla niin kuin opettelin ja sitten piti niin kuin omaan sävellajiin ne. Joku haitaristi sitten Matti Viljanen takka siellä sitten milloinkin ja kulloinkin oli. Mutta ne alkujutut oli. Kyllä mä niin kuin ymmärsin, että mä sain hyviä arvosteluja ja ihmiset niin kuin tykkäsivät laulaa puhtaasti. Niin että se niin kuin antoi sillä tavalla toivoa, mutta kyllä mä niin kuin olin sitä mieltä, että mä käyn teatterikoulun loppuun ja että menen sitten laulamaan operettia jonnekin. Mä menin teatterikoulun jälkeen, sit kun se päättyi 56, niin mä olin Lahden kaupungin teatterissa. Ja lauloin siellä kyllä yhden operetin, subretin, tämmöinen kuin Valkoinen hevonen. Lauloin siellä, mutta mä olin vain yhden näytäntökauden siellä syksystä kevääseen. Sitten alkoi olla keikkoja ja sitten oli jotenkin lisää levyä ja sitten semmoista, niin se niin kuin jäi, että mä tässä jonkun aikaa nyt lauleskelen näitä, mutta ei ne palkkiot suinkaan olleet niin kuin semmoisia, mutta jotenkin niin kuin tulin toimeen ja elin. Ja oli, mutta, no mä sitten asuin Katajanokallakin yhden mun ystävättären kanssa, joka opiskeli yliopistossa vai kauppakorkeakoulusta missä, niin muistan niitä ensimmäisiä keikkoja, kun ei ollut vaatetta. Niin me lainattiin sitten toisilta samanikäisiltä, niin kuin, että hame ja pusero. Ja mä muistan, että meillä oli sellainen musta hame, joka mehän oltiin laihoja kuin mitkä, niin sappiin se musta kapea hame sopii jokaiselle. Ja sitten joku musta pusero tai villatakki. Ja mä muistan, että mulla oli sellainen vihreä, ohut kaulaliina, mutta se oli sellainen ohut, niin se oli niin kuin vyö. Ja sitten kellä oli semmoiset vihreät avokkaat, että se oli jonkunlainen korkokin ja niitä mä sain lainata. Siis
kun niinku ei ollut ei ollut mitään, että kun ajattelen vertaa sitä niinku nykyaikaa, niinku elettiin kädestä suuhun, suurin piirtein teetä ja ranskan leipää syötiin ja tietysti semmoisella, jolla on perhe täällä näin, mutta että sitten nämä opiskelijaboksit, niin ne oli niinku näitä tämmöisiä, että kyllä me oltiin siis niin kilttejä ihmisiä siihen aikaan, että ihmisten piti tehdä töitä. Mä ajattelin sitä, että mikä mahdollisuus nykyään nuorisolla on opiskella musiikkia. Mm. Että jos mulla olisi ollut semmoinen mahdollisuus, niin en mä nyt tarkoita, että mikä mä nyt sitten olisin sen kummempi, mä sitä tarkoitan, mutta mikä rikkaus olisi ollut itselle, eikä se ollut niin hirveän vaikeaa opetella niitä biisejä. Niin, että jos olisi ollut mahdollista siihen, ei siihen aikaan ollut konservatorioita samalla tavalla vielä. No en mä tiedä, kyllä kai mitä oli, mutta se oli ihan eri asia kokonaan mennä konservatorioon. Se oli tietysti sitten konserttimusiikkia tai ihan jotain muuta, operaa. Niin, kevyttä musiikkia ei opetettu missään. Ei, kuule, kyllä tätä niin kuin katsottiin. Niin. Et sitä katsottiin, just toi, että sitä katsottiin vähän paheksuvasti. Kyllä, että siis teatterikoulujen ja sitten se niinku tommosia... Niin, että sä alensit itsesi tavallaan, kyllä. Kun sä aloit iskelmää laulamaan. Joo. Et mikä sut saa sit pysymään siinä iskelmässä? Jos siinä oli semmoset paineet, jotka tuli ulkoa... No ei mä nyt tiedä, oliko se nyt sen, että paineita mun piti niinku tienata. Että sit kun mä pääsin teatterikoulusta, niin mä sitten... Kyllä niitä keikkoja alkoi sitten tulla, mutta sen tuli semmoista, että sait käteen jotakin. Mm. Ei ollut mitään niinku semmoista, että nyt minun pitäisi saada sitä ja nyt minun pitäisi saada tätä. Mm. Sitten kun oli tosiaan teatterikoulu jälkeen se seuraava kesän, tai teatterin jälkeen kun mä olin vaan se, niin sitten mulla niinku jonkun verran oli niitä keikkoja. Ja ne oli tanssikeikkoja, ne oli sitten viikonloppuisin. Niin kyllä niistä niinku sit sillä tavalla tienas rahaa, että sillä niinku eli ja sai niinku sitä vaatettakin täytyy olla, mutta ei sillä menty farkuissa kuinkaan keikalle. Mm. Et mä muistan, että kun mä menin pikkulavoille, niin mullahan oli pitkät käsineet ja ei sunkaan, no ehkä joskus oli joku tyllimikko, mutta kyllä nätit mikot tämmöiset piti olla jo ja korkokengät. Ja. Niinpä. Saatteko te itse vaikuttaa siihen, miten paljon, tai no se on yksi juttu, mikä mulla on täällä ollut mielessä, niin. Että miten paljon levy-yhtiö vaikutti siihen pukeutumiseen? Ja no ei kai siihen sitten, mutta sitten se on eri asia, sitten kun tuli televisio ja noin. Niin sitten se alkoi korostua. Alkoi niinku vähän toisenlainen ja sehän alkoi mulla niinku 57 suurin piirtein televisio alkoi. Että mehän on ollut ihan televisio niin alkuajoista, kun televisio rakennuksiakaan ei ollut vielä, niin Albertin kadulla oli teekkaritten tämmöinen. Taloissa ne oli näitä ensimmäisiä. Kyllä sitä on elänyt. Nyt mä otan pullaa. Ota pullaa. Ei ole ehtinyt kahviakaan hyrkkää. Tikkään pullaa pullasta. Niin, no, kun mä tätä nyt innostun sille. Kun mä ajattelin, että sun pitää tietää, mutta ehkä sun isoäiti on kertonut, minkälaista elämää on ollut ennen. Onko? En ehkä hirveästi ole kertonut. Niin, isoäidit on molemmat myöskin kuollut jo tuossa aika sitten, että en ole hirveästi ehtinyt haastatella heitä. Mutta enemmän tälle historiakirjojen kautta on tullut opiskeltua vanhoista elokuvista ja niin, tällaista, niin kyllä sitten vähän saa sitä maailmasta kuvaa. Mutta ei varmasti ihan tietenkään ihan täysin ymmärtää. Teatterikoulun aikaan niin mehän oli muutamassa elokuvassa Hilman päivä tuli, niin kuin semmoinen iso rooli. Ja teatterikoulu oli silloin tuolla hetkinen rannassa siellä, missä me nyt ollaan. Teatterikouluhan on nyt, missä päin, mä osaan sen sanoa, missä päin. Mä en ymmärrä Helsinkiä. Hirveä iso rakennus. Mutta se oli, joka tapauksessa niin se oli ensin kirjantalolla. Ja sitten se oli viimeisen vuoden, niin sitten me oltiin tuossa kansallisteatterin pienen näyttämön yläpuolella. Siinä olikin rakennettu sitten. Siellä kirjantalolla oltiin. Niin se oli ihan Hilman päivä, että silloin haettiin teatterikoulusta. Mä sain sieltä sitä ison, toinen naispäärooli oli. Ja se oli hirveän kiva rooli. Matti Raninin kanssa oltiin siellä rakastavaisia. Matti Ranin on muuten hänen hautajaispäivänsä on tänään. Näin viime toukokuussa oli, kun teatteriliitto täytti 100 vuotta, niin tapasin hänet siellä sitten vika kerran. Hän oli
olisiko sehän 87 ollut tämmöinen alemies. Joonika tapauksessa. Niin. Mm-hmm. Niin, se oli niinku semmoinen, että mä ajattelin, että nyt minusta tulee sitten vielä elokuvatähtiä. Ja tota, mä olin sitten jonkun verran muissa, mutta se oli niinku semmoinen iso rooli. Olin niinku jonkun verran sitten semmoisia pienempiä roolia. Mm. Tein silloin teatterikouluaikaan. Ja, mutta ei mitään sen kummempia. Se oli niinku semmoinen isompi rooli. Et siitä, niin kun mä mietin sitä rahapuolta, niin siitä mä sain jonkun verran rahaa niinku enempi kuin mitä muuten. Mm. Ja mä muistan, kun mä sain sen, mä en muista paljonko se raha oli, mutta että mä ostin takin itselleen semmoisen vaalean ruskean takin, jossa oli karvakaulussa. Että mulla ei näyttäisi, mulla ei varmaan kunnon vaatteita ollut edes eikä kenkiä. Että, eikä silloin ollut sieltä oikeastaan saatavissakaan kaupoista. Mm. Että aika pitkään niin vaatteet teetettiin. Mm. Että takkia nyt tietysti oli ja kenkiä tommosia, mutta että kyllä se oli se vaatepuoli. Niin kyllä me, se oli tietysti sodan jälkeen ja noin, niin, kyllä se oli niin vaatimatonta se meidän eläminen ja oleminen. Mm. Seurasitte sitten muotia jostain lehdistä tai jotain? Ehkä. Haaveiltiinko niin, niistä ehkä, sitten? Joo, ehkä niinku sitä lehtiä niinku nähtiin. Mutta sitten se televisio oli tietysti semmoinen iso murros, joka niinku, tälle laulajalla niin oli tota noin, tanssimainoksissa oli TV:stä tuttu. Niin. Alkoiko se vaikutti keikkamyyntiin? Kyllä, ihan suoraan. Kyllä. Mm. Mutta eihän niitä televisioita ollut niin paljon sitten. Mutta... Mm. Muistatteko te semmoista aikaa? Onko teillä aina keikoilla markkinoitu teidän omalla nimellä? Että kun jossain, mitähän nyt on kuunnellut noita haastatteluita ja lukenut kirjoista, että alkuaiheessa, että se solistin nimi saattaa olla hyvinkin pienellä, että oli joo, aikaa, sen että se orkesteri ja oli solistina se. Oli sit se ja se, niin. Joo, kyllä näin. Missä vaiheessa se muuttui, tai missä vaiheessa se solisti nousikin sen orkesterin ohi? Mä luulen, että nyt nykyään televisiohan se tietysti tekee ja mainokset tekee, mainonta tekee. Mutta esimerkiksi silloin alkuaikoina, niin, ei iskelmalolla ja ei niinku ollut oikeastaan sieltä. Mitä, että siellä oli niin kuin näyttelijät ja teatteri ja televisio, tai televisio vaan teatterin näyttelijät ja elokuvat. Ne oli niin kuin tähtiä. Mm. Et mä en tiedä oikein, muista oikein, että missä vaiheessa, mutta todennäköisesti oli kyllä televisio, sit kun se alkoi niin vakiintua, niin sieltä sitten tuli. Mutta kyllä meillä oli hirveän paljon, meillä oli töitä televisiossa, että nykyäänhän ei ole kovin paljon laulajat siellä esillä, että joku tämmöisiä mitähän nyt sanoin, näitä... Jotain pumtsipumeja ja tällaisia, sellaisissakin oli viihdeohjelmissa. Ihan pumtsipumeja ja tämmöisiä, mitä nyt on, jotka on niinku tämmöisiä tosi TV-tä, josta ei enää niinku makseta kellekään mitään. Et silloinhan se oli niinku alkuun tietysti, että niistä ihan maksettiin ihan kunnolla. Niinku. Mutta että nythän niinku tämmöiset pop-tähdet, cheekits on muut, niin nehän on suuria tähtiä, mutta Se on se, että media on niin kuin, todennäköisesti se, joka niin kuin näitä pumppaa ja sitten tietysti nuoriso käy niissä paljon ja nuorisolla on rahaa ja silloin ei nähtävästi nuorilla ollut niin ihmeistä rahaa, mutta ei nyt ole kalliita tietysti ne liputkaan. Miten ne tanssit, mistä kävitte vaikka esiintymässä, niin oliko siellä minkä ikäistä yleisöä? Oliko niin kuin teidän oma ikäistä? Kyllä, joo, totta kai. Siellä käytiin niin kuin hakemassa seuraa ja hakemassa niin kuin elämäntovereita, että niissä matkustettiin pitkiäkin matkoja pyörillä ja autoilla. Silloin autojakaan on ollut hirveästi. Mutta ne lavat oli aina jossakin vähän kauempana, kyllä sinne jollakin kyydillä sinne piti aina päästä. Ne oli pieniä romanttisia lavoja. Siellä nuoret tietysti tapas toisiansa. Ja että kyllähän sitä hyvin sillä tavalla tärkeintä työtä on tehty. Niin. Te olette olleet tavallaan mukana saattamassa ihmisiä pareja yhteen. Joo, on kerrottu. Niin. Ja mä muistan, vieläkin saattaa olla, että tulee... Missähän mä olin? Ei ole tästä monta viikkoa aika keikalla. Niin, että mä olin semmoinen...
vanhempi pariskunta siinä tuli ja sanoi, että et sinä minua muista, mutta minä olen tanssinut sun kanssa Taivalkoskella. Sanoiko se nyt 50-luvun lopulla vai 60-luvun? Sanoin, no en muista, mutta kiva kun muistat. Se on, että hän niin kuin muistaa tämmöisiä asioita. Joku tulee sanomaan, että sä olit siellä Vieremällä tai missä hän olen ollut, niin tota, sulla oli hirveän nätti semmoinen puku, jossa oli bolero. Mutta nyt vaatteistakin muistaa. Että, ja se oli tietysti vielä, että kun käytiin tanssipaikoille, yleensä samoilla tanssipaikoilla, ei se oli niin kesäisin ja tietysti myöskin tallisin, niin ne oli jotakin tota, seurantaloja, missä se käytiin kylmillä taloilla, niin piti aina muistaa, että mitähän vaatetta mulla oli silloin päällä siellä, että en vaan samaa mekkoa pistä, mitä oli. Niin, koska niin, se yleensä muistaa, niinpä. Niinpä. Joo. Miten tota silloin, ne just 50-60-luvulla, niin vaikka keikkailussa, huomasitte jo, että oli jotain tämmöisiä suosiossa iruja tai hiipuksia jossain vaiheessa. Kun nyt puhutaan paljon semmoista naistähtien kulta-ajasta ja sit ja tää jatsi-iskelmän aika niin 60-luvun alkuun, niin huomasitteko te jotain? No meitähän tuli Britta Poivonen, tuolla Annikki Tähti aloitti vissiin vähän aikaisemmin. Ja tota, ketä kaikkia, jos sä muistat, niin sano mulle, meitä oli aika... Niin, Laila Kinnunen ja Laila Pienimäki. Joo. Laila tuli vähän Helena Siltala myöhemmin. Juu, meitä oli kyllä Seija Lampila, oli kyllä, ja kaikki nämä oli ihan tuttuja. Tuttuja, tuo Eila Pellinen ja voi. Mä muistasin kaikkia. Et kyllä se niin kuin tuli semmoinen naisten murros tuli kyllä siinä yhdessä vaiheessa. Kyllähän niitä miehiä tietysti aina oli, mutta että naiset tuli tota, ja Britta oli se, joka oli tämmöinen svengityttö oikein. Ja mä lauloin ensin Fatserilla muutaman vuoden ja sitten tuota siirryin Skandialle. Mm. Sitten siellä oli Laila ja Britta, Annikki, ketä muita meitä siellä oli. Oltiin samassa levy-yhtiössä. Et kyllä me niinku tunnettiin toisemme, vaikka oltiin tota eri levy-yhtiössä, ettei sillä tavalla niinku muuten tavattu. Mut että en tiedä, miten sitä sitten niinku tutustuttiinkin. Ja Lailla mä tunsin erittäin hyvin, että me oltiin niin kuin Skandialla samaan aikaan, niin kuin oli Brittakin. Britta oli naimissa silloin, että hän ei niin kuin sillä tavalla ei niin kuin tavata, mutta Lailan kanssa me oltiin aika paljon yhdessä. Vietettiin sitten vapaa-aikaa, niin joo, että joo. Olette ihan sillä tavalla ystäviä. Kaiken näköistä ja soitettiin levyjä ja kaikkea. Ja just, ja silloin oli, ja sehän oli TV, oli silloin niin kuin se semmoinen, ja vaatteista aina, mitä. Mutta hyvin usein silloin varsinkin niin tota, TV joko osti tai teetti tai teki vaatteita silloin. Ja niin. Mutta kyllähän niitä niinku itse... Saatteko te itsellenne niitä vai jäikö ne sinne puvustukseen? Yleensä ne teki, ne jää tietysti sinne, mutta tota, kyllähän niitä, paljonhan niitä ostettiin sitten itsellekin niin. Kaupasta. Ja kun nähtiin sitten, että silloin alkoi tulla kivoja vaatteita. Että aika paljon rahat sitten hupeni niihin vaatteisiin. Mutta se oli jotenkin niin kuin tärkeää siinä. Siinä tota, se vaati juttu ja itselle tietysti kanssa oli. Ja tietysti sitten jossakin vaiheessa, en nyt muista milloin, niin alkoi tulla tämä, että lauluun tuli kaikua. Ja yleensä se oli joku sellainen EO, sellainen ihmeellinen, mutta se oli niin kuin helppo laulaa kyllä siihen kaikkuun. Mutta sen mä muistan, että kyllä siinä jökötettiin ihan tosissaan kyllä siinä mikrofonin takana, että ei sillä kyllä paljonkaan tanssittu eikä tehty niin. Muuhun, vaan mitä nykyään voi tehdä. Itsekin nykyään uskallan paremmin liikkua tuota mikrofonin käteen, mutta ei se tota noin, ei siinä paljon liiku. Mistä se johtuu? No en ole, se ei ollut kai niin kuin mitään semmoista esikuvia sitten semmoista, että miten oli se, mutta se oli oikein jännä. Miten te sitten opitte olemaan siinä, tai vaikka ensimmäisellä keikalla, tai oppitko sen vaan, olitteko te mallia jostain, vaikka televisiosta jostain ulkomaan joku, mä en tiedä, näkikö jotain konserttitaltiointia vaikka televisiosta tai musiikkielokuvista näkyy, kun joku esiintyy? Joo, mutta ei niitä sillä tavalla täällä silloin alkuun niin kuin voinutkaan oikein. Se piti niin olla jotenkin niin,
Ei, en mä ainakaan uskaltanut eikä osaa. Joku niin kuin sanoi, olinko joskus ollut vähän sitten tehnyt jotakin, niin tuli korviin, että se ei varmasti ollut ihan selvinpäin. Ai, että heti jos liikkuu, niin sitten ajatellaan. Niin, että jos ajat... on niin, että nyt se nyt niin. Ei ole kyllä ihan. Niin. Joo, että kaiken näköistä. Kommentoiko se yleensä teidän ulkonäköä keikoilla vaikka? En mä huomannut, ei sitä sillä tavalla, mutta kyllähän sitä laittauduttiin niin. Tietysti. Mä muistan johonkin aikaan, niin kun piti niitä ripsiällä. Ja ne oli jäykkiä kuin mitkä. Voi hyvä. Piti olla kauhea pakkeli vielä naamaan. Nuoren naamaan piti laittaa sitten semmoista. Ei ollut semmoisia niin hienoja kuin nykyään on, vaan ne oli todellakin, että piti aina poistaa oikein rasvan kanssa niitä. Joo, ne piti sitten laittaa ripsiä liimalla kiinni, jotka oli niin. No nyt ei tarvitse enää niin hirveästi laittaa, jos joku oli ihan semmoinen televisioitava, niin en viitti kyllä ruveta laittaa erikoisia ripsiä enää. Jokainen saa sen näköinen kuin on. Mitähän mä nyt vielä sieltä kertoisin sitten. Niin, tuossa oli jotakin noista kiertueista, niin mähän en ole kovin paljon koskaan ollut kiertoa, että jos ne oli, niin ne oli ihan viikonloppuna, että lähdettiin, että oliko perjantai, lauantai, sunnuntai keikka oli. Niin. Että mä en ole varsinaisesti ollut sit pitkillä kiertoa, että mä en niinku tiedä, että mä niinku tiesin, että on niinku bändejä, jotka ovat niinku soittaneet ravintoloissa kuukauden tai kaksi tai tämän, mutta mä en ole koskaan ollut, kun mä en ole ollut sillä tavalla ravintolabändissä niin kuin laulamassa, että on voinut olla niin kuin yhtenä iltana, mutta että en ole niin kuin tehnyt semmoisia, että mä en ole niin kuin tehnyt semmoisia pitkiä kiertueita. Niin. Oikeastaan niin kuin tässä 60-50-luvun jälkeen niin on niin kuin tehnyt ravintolashowta ja on tehnyt, että on, pari vuotta sitten oltiin tuolla korso-orkesterin 10 päivän kiertoilla. Mutta että en mä silloin aikaisemmin ole tehnyt niin pitkiä kiertoita. Ja ravintolaohjelmathan ei niin kuulunut silloin, ravintolashowt ei kuulunut silloin ollenkaan. Ei silloin päässyt oikein ravintolaan laulamaan tämmöisiä iskelmiä. Että siellä, jos siellä oli, niin siellä oli kyllä sitten jatslaulajia jostakin ulkomailta tai. Niin. Että iskelmät oli siellä lavoilla. Iskelma on siellä lavoilla, joo. Että oikeastaan mä nyt olen tässä niin kuin pari vuotta sitten olen kuullut, että mä olen tämmöinen jats-iskelmalaulaja. Ja sehän ihan kun johtui, mä oon tehnyt paljon keikkoja jats-bändiä taas nyt, kun mä olen kuullut, että Jaakko Salo, joka teki suurimman osan mun levytyksistä, niin hänen teki hyvin svengiä näistä kotikadulla sieltä, ja mä olen ihan edelleenkin ja kaikennäköisiä muita. Niin sitä kutsutaan nykyään jatsi-iskelmäksi. Ja mähän olen Herd-yhtyeen kanssa, mä nyt oli, jossa tiedät tämmönen trio. Ja Aili, onko aivan suloinen. Tosi taitavalla ole. Joo, mä olin viime syksynä heidän kanssa tämän Helsingin festivaaliin, niin oltiin tuolla Viaporin jatsissa. Ja nyt mä olen menossa nyt heidän kanssa tuonne elokuussa, niin Sion työssä, mikä se on. Siellä on kanssa yksi festivaali, jatsfestivaali. Niin, heillä on tämä Jats Basilli. Eikö se ole se heidän projektin nimi? Joo, laulen sekä yksikseen, että mä Ailin kanssa niin laulettu. Okei. Luettu. Joo, niin tämä on niin saanut siitä niin kuin, ihan niin toisenlaista. Että tosiaankin huomataan, ihan totta, että nehän on ihan svengibiisiä, ne oli biisit suurimmalta osalta. Niin, mutta et siihen aikaan sitä ei. Ei ollenkaan. Että kyllä niin kyllä sitten niin kun sitä vähitellen olen huomannut, että on vapautunut. Ja nythän mä oon niin oikein naurattaa tämä juttu. Että mähän olen kumminkin niin kun, koko tämän lauluuraani ajan, niin mä oon ottanut laulutunteja. Käyn edelleenkin, mutta ehkä muutaman kerran vuodessa. Sitten vaan Eero Lalke, joka on erittäin hyvä. Meillä on niin hirveän hyvä yhteys, että ymmärretään toisia. Niin se on mulle ollut hirveän tärkeää, että mä niin tykkään siitä ja mä niin ymmärrän sen, että miten ääni toimii ja mikä on se hengitystekniikka.
millä on helppo laulaa. Mm. Ja niin huomaan, että mä oon yhä helpompi laulaa, yhä vanhemmaksi mitä mä tulen. Mun ei ole yhtään, mulla ääni ei ole muuttunut yhtään, mä laulan ihan samasta sävelaista kaikki. Että mulla ei ihan niin kuin, ja olen melko varma siitä, että tuota, lauluopiskelu on niin kuin auttanut mua ja niin kuin monet iskelmaalujat, ketkä näin on, niin eivät ole koskaan ottanut minkäännäköisiä laulutunteja. Ja tota, sehän ei olekaan välttämättä kysymys siitä äänestä, vaan siitä, kun sä esität sen. Se niin kuin, voisi olla ihan hirveä vibraattokin ja se niin kuin kuuluu niin kuin hänen persoonansa. Ja ei varmasti tarvitsekaan, mutta mulle se on niin kuin sellainen ihan sellainen luontainen asia, että mä osaan hengittää oikein, koska se niin kuin helpottaa mun puhumista ja puhumista ja laulamista. Mm. Et mulla on, mä voin sanoa, että mulla on huomattavasti helpompi nykyään laulaa kuin silloin alussa, kun mä niinku tiedän, miten mä laulan. No, joka tapauksessa, niin, en nyt vitsi sanoa, varmaan se tiedätkin, kun luen tätä, en ole kuullut kenenkään näistä nuorista laulista sanoa, että käyn laulutunnilla, mutta että niillä on heti tämmöinen stylisti, kato. Stylisti, joka heidän vaatteet ja tekee niinku heistä, että kulkee heidän matkoillaan keikoilla tämmöinen, joka meikkaa heidät. Siis mä olen niin kuin, että stylisti, joo, pitää olla mukana. Niin, mutta instrumenttia ei joo, hoideta. Joo, se on niin hirveän mukaan, mutta että niin. Miltä niin kuin näyttää ja miten sä olet. Siis, niin. Siis tämän ikäisestä laulajasta, että se on niin kuin nyt tärkeää. Kävikö siihen aikaan kaikki laulutunneilla? Tai no ainakin Annikki Tähti jossain kuuntelin, joo, hänen haastattelun, hän kertoi, että hän joo, on joo, ja käytiin ainakin Skandian tytöt, mitä mieltä me käytiin samalla opettajalla. Mutta tiedän paljon kollegoitani, jotka eivät ole koskaan käynyt laulutunneilla. En mä ole koskaan kuullut, että pilaa ääni. Riippuu minkälainen, mitä niinku hakee. Niin. Se on mielenkiintoista, miten se ääni kestää sitten sen vuosikymmenten niinku, laulamisen ilman mitään ilman tekniikkaa. Mutta ehkä niin. Sitä oppii. Ja kyllähän nykyään mikrofoni on helppo laulaa. No, hyvin helppo laulaa, että on pikkusen hönkäsen, jos siellä on vain hyvä äänettäjä. Niin. Ääntä tulee. Niinpä. Mitähän mulla on täällä? Et oliko teidän mielestä joku murrosvaihe siinä 60-luvulla? Niin siinä varmasti, joo. Kyllä. Naisten suosiossa. Mä en tiedä, oliko se naisten vai oliko se, niin kuin se tyylisuunta niin. sitten, että sitten alkoi tulla rockia ja näitä tämmöisiä. Se on se, että kun mähän on ollut naimisissa, taikka olen naimisissa edelleen, ja oli lapset, me menin naimisiin vuonna 64 ja 66 syntyi eka tyttö ja sitten 68 toinen. Että mulla on se perhe tietysti ollut niinku semmoinen, että mulla oikeastaan, mulla ei sieltä olla manageria kaiket, ei ole koskaan oikein ollutkaan varsinaisesti, joka on niinku myynyt. Että nykäisin jokaisella vissiin pitää omaa manageri olla. Mutta että mua niinku aina pyydettiin, milloin pahan minnekin, että ne niinku tiesi, voi olla, että jos se tulisi tänne ja tämä tulisi tänne. Siinä oli kyllä semmoinen vaihe varmasti silloin 60-luvun jälkipuoliskolla ehkä, että silloin alkoi tulla näitä rokkareita. Mutta kumminkin oli niinku Pohjanmaalla, siellähän oli, että ja tangoa piti kyllä tulla joo, että ensin tangot ja valssit. Ja siellä oli sitten kiva laulaa, mä sanoin siellä Etelä-Pohjanmaalla ja siellä. Että ne niinku, varmaan vieläkin on niin, että ne osaa, että ne niinku, ne taputtaa aina, kun sä oot laulanut ja ne tulee, voi kun mulla olisi paljon semmoisia ystäviä, jotka syntyi siellä, että kävin väliajalla jossakin, ne tuli hakemaan, kävin kahvilla jossakin ja lähetettiin joulukortteja ja muuta. Et siellä on niinku semmoinen vastaanottavainen yleisö. Kyllä. Ja mä ajattelin, että siellähän on syntynyt tämmöinen teatteri, tämmöinen amatööriteatteri, tämmöiset. Siellähän on paljon ollut aikoina, sieltähän se on syntynytkin nämä tämmöiset teatteri. Amatööriteatterit ja kaikki tämmöiset näin, että ne on nyt paljon esiintynyt siellä itse. Mä luulen, että se johtuu ihan siitä, mutta siellä on niinku semmoinen yleisö, että ne palkitsee sillä tavalla ihan ylenpalttisesti. Niin. Kyllä. Okei. Mielenkiintoinen, kun jossain oli tällä, jotka on kokenut sillä tavalla, että Pohjanmaa on ollut vähän hankala paikka, että Helsingin muusikot ei olisi halunnut mennä sinne. Mä luulen, että jos ei soita tangoa. Niin, siinä vaiheessa joo, se olisi ollut paha. Mutta teidän ohjelmistossa oli aina tangoa. Joo, ja varsin.
Päivän iskelmiä tietysti. Mm, niin. Mutta jos siellä niin englanniksi rupesi laulamaan, niin oikein sopinut. Niin, niin. Mutta että niitä oli tietysti eri paikoissa, oli tietysti vähän erilaista. Kaupunkipaikoissa tietysti oli, nuoressa oli jo ihan sivistyneempää. Montako settiä teillä yleensä oli siellä lavoilla, kun te laulatte? Oliko se, eikö nykyään ole sillä tavalla, että on laulaja ja sitten siellä että kaksi bändiä vaihtelee? Ja sitten, että pääsolistin ei tarvitse vetää koko iltaa, vaan sitten, että hän saa levätä. Harvoimmin on, että on kaksi bändiä. Se, jos se on kovin iso lava, niin silloin voi olla kaksi bändiä. Niin, joo. Niin, pienemmissä on niin sama bändi, mutta että niin kun nytkin silloin kun käyn tanssikeikalla, niin se on kaksi settiä. Laulun ja bändi soittaa sitten loppuun. Niin, niin. Siinä on niin kun kahteen settiin, paljonko se nyt mahtuisi, 14 biisiä. Mm. Että, tai kahteen settiin 20, niin. Vähän yli 20. Mutta siihen aikaan oli. No mä en niin kun muista, olisiko siinä niin kun ollut sellaisia settejä, että lauloin, niin kun olin tietysti olin Jaakko Salon bändin kanssa tai Ekivalaisten bändin kanssa, niin katsottiin, että milloin, miten niin kuin milloinkin. Niin, niin. Tarpeen tullen, kun olin siellä koko illan. Niin. Kyllä. Oliko ne setit mietitty aina valmiiksi? Siinä oli tietty, että joka ilta esitettiin samat kappaleet, varmaan vähän muuteltiin välillä. Vähän niin kuin järjestetty, joo, kyllä. Millaista se oli olla sitten? No juurikin noiden miesten kanssa oli nyt tämä yksi kiinnostava asia. Et siellä ei varmaan hirveästi ole solistien lisäksi naisia ollut noissa bändeissä. Ei, farsat on se joku muusikon tyttöystävä tai vaimo olla mukana joskus, mutta... Niin, niin. Mutta ei se, oltiin niinku työkavereita, ei se mun mielestä sen kuempi ollut. Mä muistan, kun oltiin Jaakko Salon bändissä, mä olin monta vuotta, joka teki niinku sovitukset, niin se oli kyllä niinku niin opettavaista, kun ensinnäkin mehän ne oli sovitettu ja hän sovitti, kaikki se oli puhaltaja, oliko siellä kaksikin puhaltajaa. Ne oli sovitettuja ja laulettiin stemmoja välillä aina. Ja aina kun oli paussi, niin Jakki niin kertoi, että mikä niin meni kivasti ja mikä tuohon pitäisi. Niin se oli niin hyvin semmoista, että hän niin kuunteli sieltä. Että se oli todella opettavaista kyllä. Ja keikoillakin koko ajan, kyllä, koko ajan kyllä, hän piti huolta, että pysyy tietty taso. Myöskin siinä orkesterissa, että pysyy tietty taso orkesterilla. Aivan oikein, joo. Ja ne harjoiteltiin kyllä niin kuin ne levytykset, mitä olin tehnyt levytyksen, ne harjoiteltiin kyllä hirveän hyvin. Ja esitettiinkö ne samanlaisena kuin levyversio? Totta kai yritettiin joo. Joo, kyllä. Joo. Mutta sitten oli Erkki Valaisten bändissä. Mutta sitten kun mulla ei ollut omaa bändiä, koska ne oli niinku semmoisia, että ne oli tilattu, että itse kukin paikkakunnalta tilasi. Ja se tuli aika kalliiksi sitten Helsingistä se bändi. Niin että silloin sitten sanottiin, että meillä on täällä kyllä haitaristi, että ne on kyllä säästänyt niitä ja niitä. Sitten mä kuljin nuottilippukainalossa ja se oli kyllä aika rankkaa. Et oli tietysti hyviäkin bändiä ja varmasti nykyään on paljon parempia, kun on soittajat on muutakin korvakuulosoittajia. Niin kun saattoi olla, että mä nuottia, niin mä voin oikeastaan muuta viedä sitten kuin omat nuotteni. Niin näytti, että meillä olisi tässä tämmöinen, että laulisitko tämän. Mutta no en mä nyt osaa ja oikein väärän sävelläkin. Et kyllä siellä oli kyllä monta semmoista. Ikävä kyllä ne muistaa ne huonommat tapaukset niistä sitten, että jos ei joku osannut soittaa haitaristi tai kukaan sointoinstrumentti ei osannut antaa äänilajia. Niin. Mitä tuollaisessa tilanteessa? No se on vaan, että anna mulle mikä on sun A, että anna minä ne lähdin siitä. Niin. Ja mä laulan sen ja rallataan väliosan ja laulan. Ei siinä ole, eihän mä voi, mitä muuta mä voin tehdä? Mä voin sanoa, että en mä laula, kun ei noin osaa soittaa, niin niin voi sanoa. Niin, ei, se on selvitettävä se tilanne vaan. Te olette kuitenkin solistia teidän nimellä. Aivan niin. Joo, eikä yleisö sitä voi ymmärtää. Niin. Ei voi ymmärtää sitä. Että kyllä mä aika kauan sitäkin sitten tein, että meni sitten yksikseen. Mihin aikaan, tai siis suunnilleen aloitette kiertää tolleen yksin? Kyllä se varmaan oli siinä 70-luvun jotakin. Jotakin tämmöistä. Että kyllähän mä yleensä sitten lähetin nuottia ja noin, mutta että ne niin meni aina, jotkut oli parempia tilanteita. Ikävä kyllä muistaa ne ikävät eikä niin niitä hyviä. Mutta
kyllähän ne aina meni. Ja olihan tietysti sattuneet, kun paljon menin Ouluun, ajoin Ouluun ja taikka joskus menin lentokoneella. Ja siellä oli sitten bändi, jonka kanssa me tehtiin joko perjantai, lauantai, keikat ehkä sunnuntainakin vielä. Et se oli niinku sama bändi sitten. Et siellä oli joku manageri, mikähän se oli sen kaverin nimi, joka sitten myi sinne. Et se oli sitten jo helpompaa, kun ne niinku tunsi ja tiesi. Niin. Siellä sitten. Et ne oli niinku aina mulla tämmöisiä viikonloppuja sitten. Niinku niin kuin mun vanhin tyttäreni sanoikin aina, äidillä on sitten kiva työ, kun se käy laulamassa vaan vapaapäivinä, silloin kun isällä on vapaapäivä. Joo, kiva työ äidillä. Aika jännä, joo. No nythän mun vanhin tytär on laulanut pienestä pitäen kyllä, mutta että hän ei kyllä ole hyvin musikaalinen tyttö kyllä. On ollut kuoroissa ja vaikka missä paljon ja esiintyy mielellään. Hän on äidinkielen opettaja, hän opettaa nyt tuolla AMI-edussa suomea noille maahanmuuttajille. Mutta oli muun muassa nyt, kun me oltiin syyskuussa Volgan risteilylle, joka kesti 8 päivää, ja Marjatta oli selkäleikkauksessa, niin Marjatta ei päässyt nyt mukaan, niin Ellu osaa meidän kaikki biisit, kun stemmat osaa niistä, koska hän on aina ollut silloin, kun jollekulle ei sovi, niin se on opetellut, korva sanoo, mikä stemma puuttuu, niin hän laulaa sitten sen ja on niin kuin omakin ohjelmistoa, niin Ellu oli sitten mukana siellä tytöistönsä vapaata ja oli siellä mukana ja meni totta kai hirveän kivasti, eihän se mitään ole. Ja nyt meillä on ensi syksynä toisenlainen samanlainen semmoinen Volgan 8 päivän risteily ja kaikenlaista koko ajan tehdään, mutta että hän tekee tätä ihan vapaa. Oletko hän kokenut, että hän on katsonut sivusta äidin uraa ja että on ollut niin rankkaa jotenkin? Niin sitä hän sanoi, että hän ei, että kyllä täytyy helpommalla kyllä niin kuin leipänsä tienata. Kyllä se on niin kuin nähnyt sen ja niin kuin silloinkin, kun lähdet viikolla, kun olet sairas, olet kuumeessa ja olet flunssassa ja muuta. Mutta ei sitä voi olla lähtenyt. Sä oot heti kännissä, jos sä et ole mennyt jonnekin keikalle. Että en mä niin kuin semmoista tehnyt. Niin. Ikään kuuna päivänä, että on. Mä muistan, kun Elussa, että saahan muutkin olla töistä pois, jos ne osaa. Mä en vaan voi. Ja se on tietysti se, että kun laulat mikrofoniin, se ei ole niin hirveän. Voit vähän krähässäkin sitten laulaa. Että näin tämmöisiä juttuja. Niinpä. Nyt napsin täältä, mulla on näitä. Jos haluat, pitää voida pitää tauko jossain vaiheessa, jos haluat, mä en tiedä. Joo, mä tässä höpöttelen koko ajan. Hyvä, että höpöttelet. Paljon on tullut ja mielenkiintoisia juttuja. Mitäs mulla tää nyt oli? Miten teidän julkisuuskuvat määräytyi? Sä nyt sanoit, että sitä ei hirveästi mietitty. Mutta kun sanotaan, että tavallaan teillä varsin Skandian artisti oli kuitenkin kaikilla vähän erilainen julkinen profiili. Tai just, että Priitta Koivonen oli vähän semmoinen lapsekas ja swingaava ja näin. Me oltiin kaikki vähän erilaisia. Ja sitten ehkä ne oli niinku valinneet sillä tavalla. Ja samoin sitten tietysti ne biisit, jotka levitettiin, niin ne oli niinku haittu niin, että mikä biisi sopii millekin. Että ei, kun tuossa oli kysymys, että minkä verran mä oon pystynyt vaikuttamaan. Mihin mä olisin vaikuttanut? Mistä mä olisin kuullut niitä biisejä? Totta kai heillä oli niinku niinku musiikki-ihmisiä, jotka kuunteli ja joilla oli levyt ja joilla oli kaikki mahdollisuus niinku kuunnella. Niin he niinku näistä koskaan on mihinkään voinut niinku vaikuttaa. Mä niinku luotin niihin, Jaakko Salo, joka oli erittäin musikaalinen ja osasi niinku neuvoa ja kaikella tavalla. Että hän on kyllä ollut yksi semmoinen mun tärkein neuvonantaja. Niin meillä oli niinku kaikilla niinku erilaiset nämä. Että kyllähän me sitten kun en ole vuosikymmeniin ollut enää missään levyyhtiössä, niin kun olen tehnyt noita ravintolashowta, niin silloin mä olen niinku itse hakenut kaikki biisit ja on niinku oikeastaan syntynytkin ne sillä tavalla, että aika kiva biisi tosiaan on hakenut ne ja teettänyt suomenkielisiä tekstiä ja sitten on niinku tehty hakenut bändin siihen ja niin kuin harjoiteltu ja tehty. Ja ne on niin kuin syntynyt sillä tavalla, mistä mä oon tykännyt ja mitkä niin kuin sopii mulle. Niin. Joudutteko te levittämään semmoista materiaalia, mistä ette itse tykänneet?
Oliko siellä? Ei mulla ollut semmoista, en mä millekään ole sanonut, että ei. Mm. Ja silloin kun me tehtiin noita TV-ohjelmiakin, niin kyllä ne oli niinku suunnittelijat, ketkä siellä oli käsikirjoittajia ja muuta, niin kyllä ne oli hakenut siihen ne laulajat, jotka sopii mihinkin lauluun ja sillä tavalla, että ei niissä niinku. Niinpä. No oliko te olette kuitenkin todella kaunis vaalea nuori nainen, niin oliko siitä paineita? Tai oliko semmoinen olo, että täytyy pysyä tämän näköisenä tai ei mulla on niinku yhä edelleenkään, niin en mä ole semmoista niinku huomannut, että sen näköinen niinku olen koittanut laittaa siistit vaatteet päälle ja puhdas tukka ja että mä sillä tavalla ennen kuin olen kokenut olevan, niin kuin mä ajattelin, että pitäisi olla missin, niin pitäisi olla missin näköinen, että ei mulla niinku semmoisia, että mä oon niinku laulaja ja koitan olla siistiä ja käyttäytyä hyvin. Hyvä. No sitten tämmöinen kysymys, että koetteko te koskaan, että teitä ei olisi otettu vakavasti sen takia, että olitte niin viehättävä? Tai että oliko siitä jotain haittaa jossain tilanteessa? No en ole kyllä huomannut. Mistä sä tommosen keksit? Tuli vaan mieleen, että nämä on tämmöisiä. Että tuliko siitä semmoisia, että vaikka niinku no jotenkin sillä, että olisi esimerkiksi tytötelty, että et tuntui siltä, että teit aliarvioidaan sen takia, koska te olette iskemälaulajia. Niin, no se, niin, mutta se minusta on kyllä tuntunut aika usein. Niin, aika usein. Se että on tota, että vähän silloin, ehkä vähän nytkin, niin iskemälaulaja on vähän kirosana, ei se ole oikein. Niin no mähän siitä kerroinkin, että ei minnekään konserttilavoille, niin voi sanoa, että 50-60-luvulla niin ei iskelmälauloja ollut kyllä sopiva. Et nythän jokainen kiertää uuden levynsä kanssa jokaiset hienot konserttilavat. Ei se silloin ollut sopiva. Niin, mutta se oli iskelmälaulaju, mikä oli enemmän kuin mitkä ulkoiset asiat. Sit, mietittekö te koskaan, että teistä kuitenkin kirjoitettiin paljon lehdistössä ja tuommoisessa viihdeajan aikakauslehdissä esimerkiksi? En mä muista, että olisi niin hirveän paljon kirjoitettu. Okei. Okay. Niin, ei meistä nyt niin. Tai minusta nyt ainakaan, että en mä ole kokenut. Niin. En mä ole kokenut, että nyt kun avaa minkä tahansa iltapäivälehden, niin hirveisot kuvat, jokaisen puhumattakaan mistään muista aikakauslehdistä. Että ne on myyviä, ne on nykyään myyviä, mutta ei se silloin niin oikein. Niin, koska olen miettinyt sitä, että oletteko te olleet tavallaan semmoisia niin kuin ideaalinaisia tavallaan, tai semmoisia esikuvia. Suomi on toipunut sodasta ja sitten on tullut semmoinen tämmöisiä viehättäviä ihania nuoria naisia tuonne julkisuuteen ja siitä näkökulmasta, että onko tuolla jossain maalla, vaikka on ihailtu teitä ihan varmasti. En tiedä, en osaa kuvitella. Mä ajattelin, että ehkä jotkut elokuvatähdet on niin kuin ollut tämmöiset, kun ne elokuvassa näyttää niin upean näköisiltä ja hienon näköisiltä. Että ehkä elokuvatähdet on niin kuin ollut semmoisia glamouria, mutta ei meikillä sitten kyllä. Niin, Niin. Miten se glamööri ei vissiin ollut hirveä, tai millaista oli just keikka matkoilla? Ulospäin piti olla hirveän edustava ja viehättävä yleisön eteen, kun meni. Joo, kyllä. Mut minkä saa siellä takahuoneessa sit oli? No. No, jos mä sanoin, että se on se takahuoneen, niin oli semmoinen siivouskomero ylipäätänsä, se oli pieni siivouskomero. Siellä vaihdettiin vaatetta, että joskus siellä oli peili, mutta ei yleensä. Niin. Vaan pieni peili on laitettiin meitä. Että ei kai siellä takahuoneessa nyt niin sitten kummemmin oleskeltu, koska ne ei ollut isoja. Että nehän tietysti poikkeuksiakin oli. Mutta niin kuin nykyään on, että siellä on miehille ja naisille pukuhuoneet ja kaikki tämmöisiä on kahvit ja ruoat. Joo, jossakin paikassa on ruokaa. Siis muistan, tämä ei ole yleistä, mutta muistan paikkoja, jossa
orkesterilta ja solistilta niin kun meni sinne tota noin, missä oli kahvitarjoilu yleisölle, niin niiltä otettiin maksu siitä kahvista, se ei kuulunut. Että minusta on niinku hauska niinku lukea, mitä nykyaikana näillä isoilla tunnetuilla bändillä, niin mitä on takahuoneessa on tilattu, sitä pitää olla sitä sun tätä. Joo, joo. Niin teidän ei vielä 50-60-luvulla, ei ole mitään niin. Niin. Kuka ne keikat sitten myi ja järjesti näitä käytännön? No, silloin kun mä olin Jaakko Selon bändissä, niin tota, ei ollut mitään, että mun tietääkseni, ehkä oli, mun tietääkseni ei ollut manageria, vaan oli tota tämmöinen, kai se oli työvalitustoimisto, näin mä ymmärsin, että siellä oli myöskin niin kun Jaakko Salo niin kun hoiti ne työn välitystoimisto, jossa oli tota muusikot. Noi bändit, mutta sitähän ei enää välitä keikkoja, mutta silloin oli, mutta sitten se oli niin, että kun ne tuli ne tanssipaikat tutuksi, niin ne niin kuin pyysivät, niillä oli niin kuin yhteydet puhelinnumerot ja ne niin kysyivät, näin se tuli. Mutta se soitti Jaakko Salolle esimerkiksi? Kyllä joo. Sille orkesterinjohtajalle. Mutta että sitten kun mä niin kuin tein näitä yksikseen näitä keikkoja, niin sitten tuli niin kuin mulle taikka. Sitten mä sillä tavalla niin kuin niitä itse myynyt, mutta tuli niin kuin mulle ne keikkapyynnit sitten. Mutta se oli tavallaan tämä Jaakko Salo, joka neuvotteli, tai kun nykyään jos lähdetään keikoilla. Itsekin kun me tehtiin tuollaisia hääkeikkoja, niin yleensä silloinkin meidän pojat neuvottelee sillä lailla, että onhan nyt joku päkkäriä, että jos jotain juotavaa sitten on bändillä ja niin kuin sen verran yritetään keskustella, että niin kuin mukavuuksia sinne, niin että kuka tuollaisia neuvotteluita on siihen aikaan. Joo, se oli, joo, en mä näitä oikeastaan sen kummemmin hoitanut, mutta muistan kyllä talvipakkasella joskus niissä seurojen talolla niin kun vessa, se oli ulkohuusi, tiedät ulkohuusi, jossa oli monta reikää vielä, oli miehille ja naisille tietysti erikseen ja sinne talvipakkaseen mulle mennä. Ja sitten katsoin aina, ai lauluisulista menee pissalle, suurin piirtein se oli tätä. Se oli kyllä aika hurjaa. Tämmöistä elämää, keikkaelämää, että ei se niin kovin glamouria kyllä ollut. Niin. Aina. Tämä nyt oli tietysti poikkeuksia nämä, mutta ne on jäänyt mieleen. Ne on vaan jäänyt mieleen paremmin kuin sellaiset, jotka meni hyvin. Kun tässä nyt kerta kyselet, niin... kyllä, kerran voisin. No just mielenkiintoisia. Tärkeintä, joo. Mielenkiintoisia juttuja. Tuommoiset. Sitten mulla oli täällä tämmönen otsikko kuin julkisuus. No sä nyt itse sanoit jo, että susta tuntui, että tähteys, että elokuvatähdet oli enemmän tähtiä. Kyllä joo, ilman muuta joo. Ja hehän olivat niin kuin näyttelijöitä, että heillä oli jo sillä tavalla nimeä toisella tavalla. Niin. Mutta kyllä varmaan jossain vaiheessa huomasitte, että sitä julkisuutta alkoi tulla. Huomasitteko te jonkun semmoisen murroksen, että jokin jossakin jo kyllä ja televisio tietysti oli. On semmoinen, että sen kun huomaa oikeastaan niin kuin nytkin kun joskus on televisiossa, niin silloin niin kuin saattaa olla, että joku tunnistaa noin, mutta että ei muuten. Mutta että semmoinen julkisuus mulla taas tuli kerran mieleen, kun olin tuolla Stockmannilla, todennäköisesti olin tota noin jotakin vaatteita sovittamassa siellä sovituskopissa. Siellä naapurikopissa oli joku nainen, että kyllä se vieno kekona on sitten kauhean laiha, että minä en kyllä. Jotenkin mieli sanoi, että mä olen täällä. Sitten en ilennyt sanoa, olisin voinut, että jos nyt näin vanhempana, niin vasta kuulen, että mä kuulen kaiken, mitä on se sitten kauhean laiha. Silloin oli laiha. Joo, että se oli niin kuin ehkä se, on niin kuin, joka taas on jäänyt mieleen. Niin, varmasti. Saatteko jotain ihailijan postia tai joo kyllä näitä nuoret tytöt näitä lähetti, että kyllä mä vastaan. Tai ne tuli ylipäänsä, ne tuli ehkä sinne levyyhtiöön, että ne tuli sitä, ehkä jotkut tuli kotiinkin, että kyllä mä oon niitä jotenkin säilyttänytkin sitten. Niin. Mitä, oliko sieltä naisilta, miehiltä, ketkä teihin otti yhteyttä ja minkälaista asiaa? Nuorilta tytöiltä etupäässä, että sais kun valokuvan ja tietysti jotakin kehuvia sanoja siellä oli. Niin. Se oli varmaan mukavaa.
Oliko sit koskaan mitään, mutta kaikki oli niin positiivista, ei tullut mitään uhkaavaa tai mitään vihjailevia viestejä, tai oletko mietit mitenkään? Ei, en muista, mutta semmoisen mä muistan kerran, kun mä pyydettiin Imatran, mikä se nyt ravintola, Imatran ravintola, mikä se nyt onkaan Imatralla, no joka tapauksessa tunnen kyllä sen, joo. Paikan niin keikalle. En muista, mistä keikasta oli kysymys, ja mä kysyin päivää, että minkälaista päivästä, no mikä päivä teille sopisi. Mä rupesin jo silloin niin kysymään, että mikä päivä mulle sopisi, että eikö heillä nyt joku juhla ole. Rupesin kyselemään, että mikä tämä tilaisuus on. No pitääkö siihen nyt olla erikoista tilaisuutta? No kyllä nyt pitäisi olla, että opetetaan. Semmoinen niin ihmeellinen, että jos olisi osannut jotenkin muuten sen niin jutella mulle, niin varmaan olisin tehnyt keikan sinne ja se olisi ollut ihan joku... Joku tämmöinen huuhaa juttu, tai joku pyytänyt itsellensä seuralaista, tämmöinen se oli. Pitääkö siihen nyt olla sitten joku? Tämmöistä varmasti saattaa olla muille, mutta että niillähän on managerit ja muut assistentit, jotka välissä. Ei näille taiteilijoille nykyään varmaan tämmöisiä. Niin, ettei hän saa kontaktia jotenkin siihen aikaan. Niin joo, tämä liittyy sitten suoraan. Suoraa tarjolla. No, näet vanhemmiten, niin näistä on jo tämmöisiä huolia aina. Mutta saatteko koskaan rakkauskirjeitä tai tällaista niinku miehiä, siis tosiaan niinku postina tai jotain kosintoja, mitä voisi kuvitella? Että, et. No en muista tai en ole kiinnittänyt huomiota. En muista. Miten, oliko siellä Skandialta jotenkin... ohjattiinko teitä jotenkin siihen, miten toimia julkisuudessa tai antaa haastatteluita tai koulutettiinko teitä siihen? No ehkä johonkin haastatteluun, että ei noin olisi pitänyt ja eikä tuommoisia kuvia. Ja silloin piti olla niin kauhean säädyllinen, ettei vaan nyt saanut mistään pilkistää rintoja tai juu. Että pitää olla hyvin säädyllisen näköinen ja ehkä tuommoisia. Olette itse aina samaa mieltä niistä asioista? Oletteko itse samaa mieltä aina niistä? No en oikein ymmärtänyt. Mä oikein ymmärtänyt. Ja se oli ehkä niin kuin minun, olisiko minun imagoon kuulunut, että ei saa olla niin. En tiedä mikä, en osaa sanoa. En ollut nähnyt näitä nykyajan kuvia kyllä. Mutta se oli silloin, mä sanoin ja olen niin kuin sinun isovanhempasi, niin, on tullut hyväksytyksi semmoisia asioita nykyään, joita silloin kun me oltiin nuoria, niin ei todellakaan ollut, voi sanoa, että tämmöinen yleinen esimerkiksi alkoholin käyttö, pukeutuminen, naisten pukeutuminen, että on minihameet tai on niin kuin hyvin paljastavat vaatteet tai ihan nuorilla on hirmu meikit ja on ripsut ja räpsit ja laitetaan poski näitä, mitä huulen paksunnuksia, miten ne tehdään tämmöisiä. Joo, et kauheasti. Ja nykyään katon tuolla kadulla, niin ei ole kovin vaan sanon päälle 15-vuotiaat tyttö, niin niillä on nämä tekoripsit, semmoiset liimatut ripsit sinne. Että jotenkin tuntuu, että ne on lapsia, mutta nykyään se on hyväksyttyä. Että kyllä sitä tämmöinen vanha isoäiti, kun katselin, että ei voi olla totta. Mutta niin se maailma muuttuu ja ennen kaikkea niin kun toi alkoholin salliminen, niin se jotenkin tuntuu hyvin kummalliselta. Eihän tanssipaikoilla silloin ennen vanhaa, niin eihän siellä saanut myydä alkoholia. Että nythän se melkein jokaisessa noissa tanssilavoilla, niin niillähän on siellä anniskeluoikeudet. Että kyllähän silloin tietysti semmoisia, jotka niin kuin halusivat, niin ne käynyt alkossa ja niillä oli pullo siellä jossakin puskan juuressa. Ei se ollut niin kuin yleistä eikä se ollut hyväksyttävää. Että nyt se on niin, maailma on muuttunut. En tiedä parempaan suuntaan vai huonompaan suuntaan, mutta näin, joka on niin kuin elänyt näin pitkän elämän silloin nuoruudessa tämmöinen. Mä luulen, että ihmisillä on niin paljon rahaa, jota silloin ei ollut. Ei olisi tullut mieleenkään, että jos joskus olisi laittanut jotkut tekoripset tai muuta silloin kouluun. Miten orkestereiden keskuudessa käytettiin vaikka alkoholia sitten siihen? Kyllä sitä käytettiin. Kyllä yllättävän paljon. En tiedä, onko se nykyään, mä luulen, en tiedä.
mä luulen, että semmoisilla ei ole töitä, jotka käyttävät alkoholia, mutta kyllä siellä soittajilla kyllä mitä pulloja oli, että jotkut kesti paremmin ja jotkut huonommin, mutta eikä se nyt yleistä tietysti ollut, mutta kyllä sitä tapahtuu. Eihän kaikki käyttänyt alkoholia tietenkään, mutta eikä tietysti, mutta niin kuin loppuillasta, niin ehkä se oli semmoista. Ei tätä voi yleistää, mutta kyllä sitä nykyään kun olen kuten bändien kanssa ollut laivalla tai missä tahansa, niin en ole kyllä huomannut, että niillä olisi pulloja mukana. Niin. Ei. Niiltä loppuisi aika nopeasti työt. Kyllä se semmoista on. Eikö käsittääkseni nykyään on sillä tavalla, että laivalla esimerkiksi on bändillä on kielto tai tämmöinen, että ei saa käyttää koko risteily aikana. Joo, alkoholia, että siellä on rajoitettu niitä. Joo, ei varmasti olekaan, eikä siitä mitään tulisikaan semmoista. Miten teillä, niin kun, miten te naiset suhtaa? Oliko se semmoista, että ne soittajat sitten käytti alkoholia? Millaista se oli teidän mielestä tässä siis? No saattohan ne tietysti sitten, ja varsinkin sitten tietysti kun oli keikka ohi, niin kyllähän ne saattoi sitten jotenkin se oli jokaisen oma asia, niin. Mitä siellä sitten. Mut lähdittekö te sitten yleensä hotellihuoneeseen tai mistä ikinä majoitutteko sit keikan jälkeen? No silloin kun oltiin niinku yötä, niin joko matkustajakoti taikka hotelli ihan miten milloinkin. Ja olihan se usein, että mentiin sitten syömään, jos keikka loppui niin aikaiseen, että mentiin syömään ravintolaan niin sitten hotellihuoneeseen. Jotkut sitten jatko. Niin. Mutta juhlitteko te yhdessä? Millaista se oli? En mä semmoista muista, että jotain niin olisi juhlintaa ollut. Niin. Erikoista. Kai se nyt joka ilta olisi semmoisen juhlan aihe ollut, mutta että en mä usko, että siinä usko. Mä luulen, että semmoiset, taikka olen kuullutkin, että semmoiset bändit, jotka soitti niissä ravintoloissa, kun niillä oli pitkät, että ne saattoi soittaa kuukauden samassa paikassa. Että kyllä se on aika tappava tahti semmoinen, että joka ilta sä oot samassa paikassa ja soitat suurin piirtein samaan ohjelmiston aina ja samat ihmiset siellä tulevat kuuntelemaan. Mutta että semmoisesta jotenkin kun huomaa, että siihen kuolee siihen työhön, että sen niin oikeastaan näkee. Että ei niin jaksa enää innostaa joka ilta niistä samasta biisistä niille samoille ihmisille. Niinpä. Että kyllä se niin kuin melkein eri yleisö pitää olla. Jos sä laulajanakin ajattelet sitä, niin niinpä. Joo, ei se oikein. Eihän nykyään semmoista enää ole. Miten sitten, saanko mä kysyä vaikka, että Laila Kinnusen alkoholin käytöstä kuitenkin on puhuttu ja kirjoiteltu sen myöhemmin. Oliko hän sitten niinku poikkeus naisena, joka meni tai käytti alkoholia noissa, vai oliko se yleistä, että naiset? Ei se mitenkään yleistä ollut. Enkä, kun mä sanoin, että mä tunsin Lailan hyvin, niin mä en tuntenut Lailaa tässä vaiheessa ollenkaan. Se oli yhden ainoa kerran, kun meistä tehtiin yksi sellainen yhteinen haastattelu. Silloin mä niinku, siitä oli paljon puhuttukin, että silloin mä niinku huomasin, että mut ei me. Et kun me tavattiin, niin me käytiin joko heillä tai meillä, niin laitettiin teetä ja syötä. Se alkoholi ei kuulunut ollenkaan niin kuin siihen. Mä olin aika yllättynyt siitä, että Laila ja niin kuin alkuun tietysti luulin, että sitä vaan niin kuin puhutaan pahaa. Mut että en tiedä, ehkä hän niin kuin, en tiedä. Mä en tiedä. Hänellä oli siihen vaikeus sitten se alkoholi sitten. Mutta silloin kun mä tänne tunsin, kun mä sitten menin naimisiin, niin eihän mä silloin enää missään oikeastaan ei liikuttu yhdessä eikä oltu. Siinä vaiheessa se oli niinku tullut niinku se. Sitten me kerran tähän aikaan, että olisi ollut, kun mistä tehtiin yhteinen haastattelu. Ja ketään muita siinä nyt oli. Sattu olla, Brittakin oli siinä. Sitten mä niin kun, ja sitten se lehti, johon kanssa tultiin, niin ei niin tarvitse meille ruokaa. Ja sitten ne niin kysyi, mitä te johti. Ja me ihan tarkoituksella, kun mä tiesin tästä Lailasta, niin en ottanut, ei muutkaan otettu, mutta Laila otti sitä alkoholia. Se oli niin kun, sitä niin pitäisi tietysti varoa kaikkea tuommoista, mutta se oli Lailalle silloin jo semmoinen.
Ja ehkä siitä vähän sitten kerrottiinkin siinä jutussa, että se ei niin kuin... Se on tavallaan sopivaa. Niin, niin. Pystytkö ymmärtämään, että minkä takia hän sortui? No hänellä sitten oli niitä, varmasti niitä miesystäviä sitten, sitten semmoisia, sanotaan niin kuin siipeilijöitä, jotka niin kuin tykkäsivät, että Laila oli tämmöinen suuri tähti, että he tunnen Lailan ja että niin kuin tarjosi. Ja, että siinä vaiheessa, mutta mä en niin kuin enää, mulla oli lapset ja mulla oli perhe, niin mä, se meni sillä tavalla. Ja sitten kun mä, se oli ihan hyvä, mieshän on oli silloin toimittaja, niin tai on edelleenkin lehtimies, niin jossakin lehdessä sitten puhuttiin tästä Lailan. Musta, miksi et sä on mulle kertonut, että ei hän raskinut kertoa tästä Lailan juomisesta, että kyllä hän tiesi sen, että ei hän sitä raskinut, kun se tiesi tänne. Oltiin niin kavereita. Ja mä niin luulin, että se oli vaan pahoja puheita, mutta kyllä sitten niin kuin vähitellen tietysti tuli niin kuin selville. Ja kyllähän se aika nopeasti tuommoinen niin kuin kiertää tuolta keikkapaikoille ja siellä sitten. Mutta ei se mitenkään kovin yleistä ole. Niin, että hän oli enemmän poikkeus. Kyllä joo. Ja että vaikka se on se, että jos nainen niin kun tekee tämmöistä, niin se on hirveän iso juttu. Mutta kyllä siellä nyt niin, kun niin paljon on näitä miespuolisia taiteilijoita, niin kuin Frederik, että tarvitsen mainita sitä, mutta monta muuta, jotka eivät niin mene keikalle, jos joku on jo pullolliselta jaloviidalta, mitä niin juttu. Et siinä oli ero niin kuin naisten ja miesten välillä oli tuossa asiassa. Tiedän monta muuta mieslaulajia, jotka on jossakin vaiheessa varsinkin elämäänsä niin kuin nautittu. Mä en tiedä, miten paljon sitä nykyään enää voi tapahtua, en tiedä. En niin kuin tunne. Mä luulen, että sitä niin kuin nykyään on kuitenkin tarjontaakin niin paljon esiintyjistä, että kyllä siellä saa olla tarkkana kuin porkkana, että siellä niin. Kilpailu on kovaa. Kilpailu on, menee. Kilpailu on kovaa, joo. Enkä mä nyt sitä sano, etteikö sitä nyt jokainen osaa niin kuin juhlia, mutta sitä niin kuin täytyy katsoa, että missä sitä juhlii. Että jotenkin naislaulajana varsinkin, niin se on niin kuin pikkusen pitänyt varmasti se, että jos joku tuntee taikka noin, niin kyllä se on niin kuin pitänyt vähän sen kaidella tiellä, ettei sitä ihan tuolla ole mentoreille, eikä varsinkaan niin kuin esiintyessä. En ole ikäkuuna ottanut minkäänlaista pienintäkään pisaraa, kun me ennen esiintymistä. Sen jälkeen kyllä niin kuin helpottaa aina. Se on kyllä aika ihmeellistä, että vaikka näinkin kauan on laulanut, riippuu aina tietysti tilanteesta, mutta jos on tämmöinen konserttitilanne, vaikka on tuttuja biisiä, tuttu bändi, niin sitä kumminkin sitä keskittyy siihen, tiedät laulajana, että keskittyy siihen asiaan, että sitä niin kuin, se ei ole ehkä jännittämistä, en mä oikein usko, että se on jännittämistäkään, koska sinne menet, niin kyllä ne niin kuin aina menee, mutta sen jälkeen on niin kuin semmoinen, että nyt maistuisi lasivalkoviin, että tämä niin kuin tulee semmoinen. En tiedä, mikä se oikein on. Se on keskittynyt kauan aikaa esimerkiksi. Niin, joo. Sitä on joutunut olemaan jotenkin tosi läsnä. Läsnä siihen, joo. Että käyn läpi tekstit ja jos on semmoisia lauluja, että mä tykkään aikaan laulana. Taikka niin kun hetken menen tuonne laulan yhden uuden laulun, niin mä sitä harjoittelen hirveästi, kun että osaan vaan varmasti. Että on se vaan semmoinen monnistus, että sitä kuitenkin haluaa olla tarkkana kuin porkkana ja olla siinä tilanteessa. Niin. Kyllä se esiintyjä oli sitten näyttelijä tai mikä tahansa, kun sä oot siinä yleisön edessä, niin et sä halua munata itse niin, siellä. Niinpä, ja se on niin kokonaisvaltaista, niin, pitää olla keho mukana ja ilmeet ja sit se tunnetila ja hirveästi niin kuin hallinnasta. Hallinnassa, niin. Joo. Niinpä. Ootteko te jännitätkö sä esiintymistä tai onko se muuttunut vuosien varrella? Riippuu aina tilanteesta. Riippuu ihan siitä tilanteesta. Kyllä tämmöinen konserttitilanne on vähän erilainen kuin se on tanssitilanne. Tanssitilanne on semmoinen, että niinku yleisön kanssa yhdessä niinku tehdään, puhua höpöytetään sitten ja laulasinko vai tykkäsitkö tosta. Niin se on niinku semmoista yhteistä. Mutta sitten kun se on konserttitilanne, että yleisö istuu siellä ja odottaa, että mitä hän nyt meille esittää.
millä lailla. Et se on niinku semmoinen, että aina pari ensimmäistä laulua niinku on sitten semmoinen, että ahaa, tuossa on tommosia, tolle pitää niinku laulaa, toi vähän liian tutinen. Ja se on niinku tämmöistä, että onko valinnut oikeat laulut siihen alkuun ja olisiko pitäisikö olla toisenlaiset laulut. Ja se on niin monenlaista asiasta kysymys. Nyt kun puhuit tuosta Lailasta, niin teistä naislaulajista ja teidän yhteyksistä voisin vielä kysellä lisää. Eli kilpailitte sitä keskenänne varmaan jonkin verran, mutta miten paljon näkyy semmoista, niin kun olette samalla vaikka Skandian artisteja, teitä oli siellä. Oltu niin erilaisia, että jokaisella on kumminkin se ihan se oma tyylinsä. Ja mun täytyy sanoa, että jo silloin ja niin kuin ihan edelleenkin, niin mä niin kuin kuuntelen ja katselen toisten laulajien lauluja televisiosta ja muuta. Ja niin kuin mä niin kuin tykkään jostakin asiasta, joka hänen esiintymisestään tai äänestään tai jostakin, niin mä aika paljon otan oppia niistä lauluista. Mä sanon niin kuin tähän ikään mennessä, että mä olen aika paljon niin kuin varastanut ihmisiltä semmoisia asioita, joita mä niin kuin ihailen, että toi niin kuin on hyvä ja ton mä haluaisin osata. Että en tiedä, miten paljon minä olen niin kuin opetellut muiden laulajien lauluista tai osaamisista itselleni. Aika paljon varmaan. Niin. Juttelitteko te sit niinku tämmöistä työasioista ja keikkakokemuksista? Kyllä, näistä aina jutellaan tietysti. Ja. Nyt tästä kun tuli mieleen, mä olin viime sunnuntaina, vai toissa sunnuntaina, ei se tänne edes sunnuntaina. Ritva Auvisen konsertissa, sä tiedät tämän. Opera-lauloja, hän on yli 80, hän täytti 80 pari vuotta sitten ja piti konsertin, hän sanoi hirvittävän hyvät arvostelut. Mä aina tykännyt hänen laulustaan, laulaa kauniisti ja esiintyy kauniisti. Ja sekin, että me ollaan niin samanikäisiä, mikä paikka se on tuossa? No joka tapauksessa niin kävin katsomassa ja pyrin ihan siihen etupenkkiin. Mä näen hänen hengityksessä, näen miten hän laulaa. Laulun niin kauniisti. No totta kai hän laulun niin tämmöistä orkesterikansanlauluja tämmöistä ja korkealta ja kovaa. Mutta hänellä on kaunis soprano. Mutta se hänen hengitystekniikassa, mä niin kuin, siis ei suinkaan haukkos henkeensä taikka, vaan siis. Siis se niinku tuli koko kropalla se ääni. Mä kattelin ihmeessäni. Ja sitten kun sitä tarvitsi sitä ääntä, niin se tuli hyvin kauniisti sieltä se. Ai että mä ihailin. Ja hän niinku hallitsi sen äänensä niin, että voi sanoa, että varsinkin oopperalaulajilla, mutta myöskin meillä iskelmälaulajilla, niin vanhemmiten tulee vibraatto. Kun sä oot niinku pinnistynyt kovasti, siis semmoinen kauhea vibraatto tulee siihen ääneen, mutta sitähän hallitaan hengityksellä. Ja sen Auvinen käytti kyllä hirveän hyvin, että missään vaiheessa ei tullut semmoista vibraattoa siihen. Hyvin, hyvin kauniisti laulettu. Että opettelin taas siitä, että juuri noin. Niin, että vieläkin se niin. Oppiminen joo. Jatkuu. Niin. Kyllä. Niinpä. Niin, no, mä oon lukenut, että sä oot jossain sanonutkin, että sä tykkäät siitä, että tehdään naisten kanssa yhteistyötä tai tuommoista yhteä mä tykkään niin. Kovasti ja mähän olen mä laulan sitä korkeinta ääntä, koska se pitää olla niinku tasainen ja että mä mielelläni teen semmoista ja se niin tarkoittaa sitäkin, että harjoitellaan. Ja mä niin tykkään harjoittelemisesta, kun mennään keikalla, niin on harjoiteltu. Ja silloin kun lauletaan stemmassa, niin ne pitää olla harjoiteltuja. Se on hyvin semmoista kurinalaista. Ja se on kuitenkin vähän erilaista kuin se, että laulat soolona. Silloin oli Brigitta Koivunen oli silloin mukana, kun hän lopetti, niin sitten tuli Marjotta Leppänen, niin me tehtiin silloin levy Kulta-ajan tähdet. Ja
siinä meillä oli soolo ja myöskin stemmalauluja. Ja sitten, me laulettiin semmoinen laulu kuin Pieni sydäni. Niin oli puhe, että mä... Te lauletaan niin koko ajan stemmossa se, mutta sitten kapellimista oli sitä mieltä, että jos mä laulasin sen yksikseen sen pari fraasia, herrasta, mitä hän on tuolla kynää, joo. Että otetaan siitä ne muut äänet pois ja jää se mun ääni. Mä sanoin, että eihän sitä noin voi laulaa. Mä laulan siis niin monotonisesti, kun mä laulan sitä, laulan niin kuin stemmaa. Ja kun laulaa toiset, mä sanoin, että eihän sitä noin voi mennä. Et silloin kun sä laulat yksiksi, niin kyllähän sä värität sitä jollakin tavalla. Niinpä. Että sitä edes huomaa, kun sä laulat stemmoissa, niin sitä pitäisi hengittää ihan samoissa paikoissa ja korostaa samaa ääntä. Joo, että se on nyt aika jännä. Tämmöistä. Mitähän muutama piti sanoa tuohon. Onko se mukavaa työskennellä sit noiden muiden naislaulajien kanssa, vai tekeekö siihen siitä? On, joo. Ja siellä varsinkin, kun äänet niinku soi yhdessä. Mun tyttären kanssa on niin jotenkin turvallista tehdä työtä, kun hän niinku osaa korvasta ottaa, että mikä stemma siitä puuttuu. Että hän niinku aina niin me niinku osataan laulaa jotenkin, meillä on aika samanlainen äänen värikin vielä. Se on niinku sillä tavalla turvallista, mutta ei, kaikkien äänet eivät sovi yhteen. Et kyllä siinä niinku täytyy olla joku semmoinen juttu. Niinpä. No oliko teillä jotain esikuvia ulkomaisia naisartisteja? Tuohon aikaan oli esimerkiksi Doris Day. Niin kyllä, Amerikassa, no, joo, niin seurasitteko te joo, kyllä, joo. Kuuntelin paljon ja kaikkia, mitä noi Jaakko Salo esimerkiksi sanoi, kuuntele. Eihän mulla tietysti ollut näitä levyjä, enkä tietoja nyt, että mitä laulajia onkaan. Kuuntelin paljon sitten ja antoin niiden levyjä. Ja kyllä kai sitä niin kuin sieltäkin sitten paljon opittiin. Ei edes tietoisesti kukaan muokannut mitään esimerkiksi Doris Dayn kaltaista tai haettu sellaisia niin kuin tavallaan suomalaisia vastineita. Ei kyllä vaan. Te olette omia itseänne ja sitten niin. Niin. siitä on noustu. Haluatko ota lisää kahvia tai vettä? Me puhuttu tässä kauan aikaa, mutta jatkatko vielä? Mulla on siis niin likaiset kädet, että niin, mä en tiedä. Pidetäänkö pieni tauko? Olisiko se? Kämpösäsemässä käy. Kyllä, joo. Joo, siellä on vessa siinä käytävältä tuonne oikealle päin ja siellä on vasemmalla. Varmuuden vuoksi, jos me jatketaan vielä. Punainen rikki ainakin palaa. Mitä luulet, kannattaisiko mun vaihtaa nauha tai muistikortti? Niin. Joo. Eli parempi pitää noin päin, että se ottaa kato sitten. Niin kuin mulla olisi näin päin, että mä näen itse ton punaisen, että mun pitää nähdä toi valo. Niin, sen toki. Joo, mutta ei ole väliä. Mä pidän tossa ja mä en kopioi tätä meille vielä, mutta koppaa sit itsellesi, kun lähdet. Alright. Sulla on kone. Mulla on kone, mun pitää joo, katsoa. Mut joo. Muistikortin myöskin tuonne nauhuri. Tämä on outo laite mulle. Mä tiedän, mikä mistä mulla on farkot, melko uudet farkot, mä pesin nämä. Ja niistä lähtee väriä, kun mä hankasin tosiaan. Niin, se on tuo. Niin, farkoista. Mä kasti farkot on näin. Täytyy varoittua.
nyt mä otan kahvia. Ota kahvia. Tässäkö sitä oli? Joo, siinä oli kahvia, kyllä. Tuossa oli kuuma vettä myös, kun sanot teetä. Tuleeko se tästä ihan näin ei-vaatuna? Ehkä ymmärsin sen. Siellä on elämää äsken. Jaha. Tämä tekniikka on niin ihmeellistä. Nämä voi kyllä olla hankalia laitteita. No.